Hei! Kaunista iltaa täältä Pappilanmäeltä. Tässä Pappilanmäellä saa paljon kuulla näin syksy-iltaisin syystuulen ääntä. Sitä varmaan sinne videonkin välittyy. Myös työn ääniä. Ihan aamuvarhaisesta yön myöhään. Työn äänistä puhuu myös Jaakko Haavio runossaan, joka on nykyisessä virsikirjassa 518. Voit ottaa sen vaikka siihen esille. Mielinen säkeistön sanat ovat varmasti nykyihmiselle hyvin tarpeelliset, ainakin minulle. Siinä nimittäin pyydetään, että kun kuuntelen tai katselen tai luen kodissani, suo että vahingollisen poistorjun sielus. Ja ensimmäisessä ja viimeisessä säkeistössä alttari saa hyvin kauniin merkityksen. Lauletaan virren 518, ensimmäinen ja viides säkeistö. Nyt anna Herra tultasi sieluni alttarille. Ja lähde saattajakseni poluille karkisille. Kun parin toisten ihmisten ja kysymysten vaikeiden työpaikalleni lähden. Suo sanan kuulon temppeliin mun rientä useasti. Näin minut johda pyhyksis sun alttarilles asti, niin että siellä nautitsen ravinnon iän kaikkisen sieluni hautuudeksi. Hyvää yötä!